No niin, morjesta. Mä käsittelen aihetta liittyen näihin fasciarautoihin, koska nämä on selkeästi se juttu nykypäivänä hierontahoidossa ja fysikaalisessa hoidossa muutenkin. Ihan siis, vaikka mulla on blogiteksti tuolla, mutta videohan on varmaan helpompi samaistua ja yritän kertoa mahdollisimman lyhyesti ja mä oon nyt, siitä on 1,5 vuotta ja silti kysytään, että mitä toi fasciahieronta on tai toi lihaskalvohieronta, niin silti mä en osaa sanoa sitä vielä niin kuin 1 tai 2 lauseessa, koska ihmiskroppa on niin monimutkainen, niin sitä ei voi vaan niin kuin tarpeeksi ymmärrettävästi selittää yhdellä lauseella ja että se niin kuin maalikolle olisi niin kuin ymmärrettävää kieltä. Mutta lyhyesti, mitä tykkään käyttää näitä tosi paljon ja mä ymmärrän, jos tästä ei niin kuin hirveän moni tykkää. Ja ihan alkuun voin murtaa myytin, että näyttää hurjemmalta kuin miltä se tuntuu. Mulla on vielä yksi rauta. Eli mulla on 3 näitä. Näitä käyttää vaihdellen, sopii melkein mihin vaan. Tää on niin kuin luovuuskysymys. Eli esimerkiksi tämmöisellä terävällä päällä, niin se pystyy käyttämään vaikka ligamentteihin, jänteiden käsittelyyn enemmän. Tämmönen sit pyöreä, ei niin terävä pää, niin sitä pystyy hyvin käyttämään vaikka niin kuin lihakseen ja massaisemmalla alueella. Ja tää liike on ihan tämmöistä rapsutteluliikettä. Tää iso sopii suoraan niin kuin jaloille, esimerkiksi reisiin. Nopea demonstraatio. Mutta se on ihan mitä haluaa. Ja riippuu mitä sä haluat käsitellä. Jos haluat käsitellä olkapään jänteisiä alueita tai ligamentteja, niin tämmöisille isolle ei oikein pääse edes sinne. Ja joskus täytyy porautua vähän, mutta sitten paine on myös, jos sä painat vaikka kaveria ranteeseen ja alat hinkuttaa, niin sattuu aivan varmasti. Mutta se on se kulma, mennään tolla. Jos se vaikka rannekanava oireyhtymä halutaan hoitaa. Asiakkaalla puutuu kädet vaikka. Halutaan ottaa tuolta rannekanavan kohdalta, niin siitä vaan rapsuttelemaan. Siitä saadaan otettua tuota jänteistä aluetta. Jos on tosi kipeä, jumissa ja arka, niin totta kai tää voi tuntua vähän pahalta ja vähän säteillä sormiin. Mutta no, en ainakaan myönnä, mä kätenkin tän vasemmalla, koska mä oon oikeakätinen, niin mua tuo oikea puoli sattuisi varmaan niin hirveästi. Mä näytän vasempaan käteen ja uskottelen itselleni myös, että mä oon ihan kunnossa. Sitten tosta vaan voi ottaa ihan niinku semireilusti ja tuossa nyt näette, niin tolleen noin ja voi ottaa ihan kämmenestä asti kämmenläskiä. Eli jos lihaksessa on syntynyt myös jonkinnäköisiä kiinnikkeitä tai lihaksen liikkuvuus on itsessään huonontunut tai rajoittunut, niin tämä auttaa rikkomaan sitä kiinnikkeitä ja parantamaan tälleen lihaksen liikkuvuutta ja elastisuutta ja myös sitä, että lihakseen pääsee enemmän hivenaineita ja hapekkaampaa verta, jne. Toinen, jos on ollut asiakasleikkauksessa, vaikkapa. Tämä on esimerkki vaikka, että akillesjänne on mennyt nipsnaps poikki. Se on vuodesta kuntouttanut, niin todennäköisesti akillesjänne ei ole semmoinen pikkurillin paksunen enää, vaan siinä on voinut syntyä tosi paljon arpikudosta ja sitä ei oikein erota semmoista niinku, sitä itse jännettä. Se on vaan semmoinen iso möykky kantapään ja pohkeen välissä on semmoinen iso klöntti vaan. Niin nämä raudat on tosi hyviä rikkomaan arpikudosta ja mahdollistamaan myös sen, että se lihas saadaan niin kuin mahdollisimman nopeasti siihen luontaiseen liikkuvuuteen tai liikelaajuuteen takas. Ja siihen on tosi hyviä. Mutta ei tarvitse olla mitään vammaa olemassa, että näitä rautoja ei voisi käyttää. Koska mä itse tykkään päivittäin melkein käyttää. Ja kukaan ei ole ainakaan toistaiseksi sanonut, että hei älä käytä, että ihan pebasta. Mutta itse dikkaan ja pari kaverikin on kurssit käynyt näillä kursseilla. Mutta ihan tämmönen niinku pieni niinku videomuodossa selitetty toi, koska mä käytän sitä tosiaan, kuten sanoin, niin aika paljon päivittäin melkein, niin mä pystyn, jengi voi vaikka katsoa tämän, kun ne odottaa, että ne tulee hierontaan, niin katsoo, okei, tämmöstä, niin mun ei tarvitse välttämättä selittää, tai mä mielellään selitän kyllä asiakkaille
ja teille tän, mutta ihan vaan, niin kuin, että tehdään asioista vielä vähän niin kuin yksinkertaisesti, niin pilkotaan se asioihin, joita se on helpompi ymmärtää. Mutta ei mitään, tämmönen setti, että ei muuta, hei kiitti kun katoit ja nähdään täällä Kalasatamassa. Yes, moi!